36. No ihan vitusti. No mä lataan samaan. Tuo kultainen pyssy sit pääsee hyvää käyttöä. Oho, en laittanut. Muista sit lataa, se lataa, se on aika pitkä. No ok, vittu kiitti vaan, vittu paska Cypher. Last player standing. Vittu stungit siihen. Mä tosun edes yhteen. No en niin, vittu kun mä olin just ammumassa tuon Reinaa, mutta toi yks vaan juoksi suoraan mun naamaan. Ja sit se heitti siihen sen smokeen, mä en edes nähnyt niitä, vittu. Hyvä, sä laitit sen hyvään käyttöön taas. Oli. That's a good spot. Front destroyed. One enemy remaining. Mitä sä teit sille? Ammoin sitä. Sä olit se, joka ampui tuon. Mä ihmettelin, miten sä sait taas. Mä en tietysti ole nähnyt sua. Ammoin sitä. Mä plänttäsin, että mä ammoin sitä. What else? Mä plänttäsin sitä A:lle, kun meitä oli 4B:llä. Mä kuolin. Ahaa, vittu mä kuoli. Get out of my way. Ah, beagi. Oho, aika hieno. Where are you? Fadel. Last player standing. Miksi se käyttäny aikasemmin? Vaan mä sain niitten puolustuksen opi. Ja vielä täällä. Mä en varmaan ikin saatu hyökkäykseen, ei kun niinku puolustuksen oppia. Ei niin, me saadaan aina hyökkäykseen. Ok. Ei kuollut tuohon. Mä olisin naurassa, jos kuollut tuohon. On tullut hassu. Switching sides. Go, go, go! Lintu, ajoo! Kertu mies ääni. No ok. No tuo B:llä. Joo. Yksi oli A:lla. Joo, jetti A:lla. Mitä vittua siellä kultainen pyssy? Spike planted. Ei kultainen pyssy ei mahtanut mitään. Match point. Ja katso. No okei, okay, no tää on vasta toka roundi, mut silti. Miks me saadaan tämmöstä paskaa?
One enemy remaining. Oh, that was funny. Huolta ne pyssy tuo. Näytä tosta. Aha. Aha, näyttää puukot tästä. They are so dead. Ottaaks tää pitää kuuteen pysty tähän longeen, vaan mikä tää on nimeltään? Halli. I guess. Aika hyvä. One enemy remaining. You will not kill my allies. Enemy B. Seek some out. One enemy remaining. Pamoma ulta siinä. That's done. Quick break. Oh, tulee yhtä paljon tappaa kuin muu. Sudden death. Yeah. Eikö uneventful? Hatsi. Ihan sama kumpi tän voittaa. Yeah. Just one of run and shoot. Nothing else. Ah, oh, jetti tulee midi. Voi vittu, sammu mun päähän. Ammuin sen jalkaan. Ammuin, mutta kuoli. One enemy remaining. Heal up, squad. I'll find you. Look out! 30 seconds left. Last player standing. Defenders win. Great for you, sir. Okay, don't watch your score. Tää oli yksi V3. Mä en tiedä, mitä toi sanoi edes. Mä en sano mitään selvää. Mäkä? Kato. Oho, tokkaa meiltä.